Moi, mun nimi on Bianca ja tervetuloa mun kanavalle. Mä oon tällä hetkellä Uuden-Seelannin pääkaupungissa Wellingtonissa vaihdossa. Mä oon ollut täällä nyt heinäkuusta asti, eli pari kuukautta, ja tuun olemaan vielä ensi vuoden huhtikuun asti, eli ihan vielä hetken aikaa. Tällä kanavalla sä pääset seuraamaan mun jokapäiväistä elämää ja myös jännempiäkin juttuja täällä Uudessa-Seelannissa. Mutta mä haluan myös sanoa, että mä tuun käsittelemään myös muita aiheita, kuten esimerkiksi mulle tosi tärkeät asiaa, eli mun uskoa, eli siis ortodoksista kristinuskoa. Ihan että täällä, tässä videossa mä kerron vähän, mitä kaikki mä oon päässyt kokemaan ja näkee mun parin kuukauden aikana täällä. Aloitetaan mun matkasta tänne. Mä lähdin siis matkaamaan Uutta-Seelantia kohti 11. päivä heinäkuuta. Ekana mulla oli lento Helsingistä Dohaan, Qatariin, ja se lento oli ehkä noin 7 tuntia. Dohasta lähdettiin sitten Aucklandiin, eli Uuden-Seelannin isoita kaupunkeja kohti. Ja tää lento oli 16 tuntia. Ja sit siitä oli vielä tunnin lento Wellingtoniin, ja sitten siitä lähtien olen ollut täällä. Ja siitä lähtien kun mä oon tänne päässyt, niin mä oon päässyt kokea niin paljon kaikkea. Mulla on siis täällä aineena PE Outdoors, ja siihen kuuluu kaikenlaista tekemistä ulkona. Ja ehkä yksi ikimuistoisimmista jutuista, mitä mä oon päässyt täällä tähän mennessä kokea, olikin kun me päästiin yön yli patikointireissulle. Sinne mä otin mun GoPron mukaan, ja nyt te pääsettekin näkee, minkälaista siellä oli. Mä saan oikeastaan ahdistuskohtauksen, kun nämä ei siis jaksaa. Mä oikein näin lähden vaan luovuttaa. Okei, mä oon nyt vähän maastia, mutta niinku... Tyypit, mun piti siis purkaa tää koko mun laukku, jonka ylimmästä tässä syötä. Welcome back to my YouTube channel. Today we're going on a trip. Can you pull? Okay guys, we've arrived. So this is the outfit for today. Okay, 24-hour in the woods challenge. Yeah, it's like 36. But anyway, 36 hours in the woods, guys. Okay, so we're gonna follow. En mä tiedä, mulla tuli yhdessä vaiheessa sairaan ikävä äiti ja iskää. Ja varmaan just tällaisessa hetkissä, kun on oikeesti jotain, missä tarvitsisi niitä apua tai... En mä tiedä. Niin sit oikeesti tajuu silleen, että ei... Ne on oikeesti niin kaukana. Ja esim. Nyt me jätettiin meidän puhelin koululle. Ei täällä ole mitään verkkoa tai mitään, niin tulee vähän silleen... Täällä me tässä kerron mistä ihmistäkään, mutta... Näitä ne muistot on, I guess. We need to make sure we follow the rules. Oh my god! Ollie! Jacket here, skirt here. Trying to take out my hair. Which phase in your life has been the best so far? Like my old indie days. That's a good idea. Touch it. That's good. Appreciate it. Because then it like cleans it. Very easy. That's actually. Toi oli siis mulle vähän fyysisesti raskasta, vaikka siis itse on kyllä niin pitkään kuin muistan, niin on ollut urheilija ja urheillut tosi paljon ja tällaista, mutta toi oli sellaista, mitä mä en ole ennen tehnyt. Paikalliset, lähes jokainen perhe on joskus käynyt hiking tai jotain tällaista, se on tosi suosittu juttu täällä. Mulla on myös lisäksi vähän selkäongelmia, hartiaongelmia ja kaikkea tällaista, niin vähän jännittää, miten se menee, mutta kyllä se sitten loppujen lopuksi hyvin meni. Ja kyllähän siitä tuli semmonen selviytyjä fiilis sitten, kun sieltä pääsi. Toi video siis loppui siihen, kun GoProsta loppui akku, eli ette päässyt näkemään sitä matkaa takas. Meidän piti siis ylittää toi sama joki ja sit patikoida 3-4 tuntia noissa märissä sukissa ja kengissä. Ei ollut kovin hauskaa. Mun mielestä tosta reissusta teki myös niin spessun se, että meillä ei siis ollut puhelimia. Mun mielestä oli tosi kiva, että sit kun me päästiin tonne mökille, missä me majoituttiin, niin sit kaikki oli yhdessä ja jutteli ja tehtiin kaikkea kivaa. Sitten yksi juttu, mitä mä otin tosi innolla ennen kuin mä pääsin tänne, elikkä Formal. Formal vastaa täällä vähän niin kuin American Promia, eli tällaiset koulun tanssiaiset, jotka ei ole kuitenkaan verrattavissa mihinkään vanhoihin tai mitään, vaan se on vähän niin kuin, että ihmiset vaan pukeutuu, sitten syödään ja sitten on tanssilavaa ja otetaan kuvia ja tällaista. Meillä tää koostui just noista asioista. Meidän Formal oli siis Uuden-Seelannin kansallismuseon aulassa ja se oli siis tehty tosi juhlavaksi, tosi nätin näköiseksi. Meidän ilta koostui siitä, että me mentiin sinne, otettiin kuvia,
syötiin. Sitten oli vähän niin tämmöisen palkintojen jakoa. Meillä oli siis before party, jossa vaan otettiin kuvia. Ja siellä oli myös ihmisten vanhempia. Sitten kuolemanissa after parties, johon mä en mennyt, niin siellä sitten juotiin aika paljon ja tällaista. Mutta miksi mä kertoisin, kun mä voin näyttää teille, minkälaista siellä oli. Hi guys! We're at the formal right now, waiting for our food. And this is Eva. Sandy. Beautiful as always. Sitten yksi asia, mistä mä oon ihan superkiitollinen täällä, ja se on se, miten ihanan seurakunnan mä oon löytänyt täältä. Mä siis käyn kirkossa joka viikko kotonakin, mutta mä koen, että siellä käy lähinnä vaan niinku vanhempia ihmisiä, ja ei kauheammin sellaisia ihmisiä, kenen kanssa silleen klikkaisi tai olisi tutustunut. Ja täällä, kun mä menin tonne kirkkoon, mut otettiin siellä ihan avosylin vastaan. Se on niin pieni yhteisö, niin kaikki tuntee siellä toisensa. Ja mä oon nyt käynyt Serbian ortodoksikirkossa ja Kreikan ortodoksikirkossa, jotka on siis sama uskonto, mutta ne on vain eri kulttuurit. Ja mä oon molemmista saanut ihania kavereita ja yhteyksiä ja mä oon tosi kiitollinen siitä. Ja se on mulle tosi arvokas asia, että löytyy ihmisiä, jotka pyrkii samaan elämäntapaan kuin mä. Mun haustiska on just tässä. Tästä mä oon ihan super onnellinen. On ihana, että on joitain, kenen kanssa voi jakaa nämä kokemukset ja ajatukset ja jotka oikeasti ymmärtää. Ekoilla viikolla me päästiin myös näkemään Polyfest, jossa oli siis tällaisia kulttuurillisia esityksiä. Tää on yksi mun lempia syystä täällä, miten paljon nämä alkuperäiskulttuurit näkyy täällä. Ja etenkin tää Uuden-Seelannin alkuperäiskulttuuri, eli maorit. Ja maoreiden lisäksi myös samoin kulttuuri ja Cookin-saaret. Tää voi olla tosi confusing nähdä aluksi, kun ei tiedä mistä on kyse. Mutta tää on siis alun perin ollut tällainen sotatanssi, jota tää alkuperäiskansa käytti niin kuin pelästyttääkseen viholliset pois. Että sellaista, mutta tää on tosi cool juttu ja ihan nähdä, miten nää niin kun pitää kulttuuria yllä ja miten sitä arvostetaan täällä. Me ollaan myös muiden vaihtoehtojen kanssa päästy näkemään ja kokemaan ihan supersiistejä juttuja. Ja jotenkin tällä viime viikolla, kun näillä paikallisilla on siis ollut kokeet, vähän niin kuin viikko, ja meidän ei tarvitse tehdä niitä kokeita, niin me ollaan päästy käymään esimerkiksi, meillä oli semmoinen pakopeli tuolla pääkaupungissa. Good morning guys! Morning. Today we're going to Wellington City. What are we gonna do? I don't know actually. I don't know either. We'll see. Isn't life quite perfect right now? Oh my god, you could like stay for that like forever and I'd be happy. Yes. It's a basic Tuesday and we're just like walking to a top of a hill to see magnificent views. It's actually been like a really exciting day today. Yeah, it has. How are we feeling? Great, we made it. The views are amazing. They are. It's crazy, like you only walk for like half an hour. That is, Yeah, and you get to places like this. Insane. Sitten me käytiin Mana Island, eli sellaisella saarella, mentiin sinne veneellä, patikoitiin, kautta käveltiin siellä koko päivä. Se oli aivan upea paikka, varmaan yksi mun lempipaikoista täällä tähän mennessä. What's today's activity? Mana Island. I'm traumatized. No, Yeah. I didn't. I actually already did it once, but Eva, are you alive? it is a big, deep, dark hole you're peeing in.
Tervetuloa mun elämään. Mä kuuntelemaan saksaa koko kaikki päivät. All day, every day. Only German. Ja, kyllä. Mä oon niin onnellinen. Mä en niinku edes tiennyt, että on mahdollista ihmisen tuntee joka päivä tällaista onnea ja kiitollisuutta. Ja en niinku osaa edes pukea mun tunteita sanoiksi. En mun niinku ikinä tuntenut tällaista. Look at this view. Aina kantaa kiitokset Jumalalle ja muistaa, ettei aina elämä ollut tällaista. That's a baby. Oh, there. He's only about that big. Okay, yeah. He's very You tiny. saw Sitten käytiin vielä tekemässä sormukset sellaisella verstaalla, jossa oli ammattilaiset meitä ohjaamassa. Ja sitten meillä on vielä marraskuussa melkein koko kuukausi joka päivä jotain aktiviteetteja, yön yli aktiviteetteja ja kaikkea hauskaa, koska niillä on sitten ollut lomaa ja tällaista. Niin stay tuned. Sitten mä pääsin oikeesti siis ihan mun ekan parin viikon aikana osallistua koulun näytelmään. Ja toi oli oikeesti ihan sika cool juttu. Mulla oli niinku semipieni rooli, mutta kuitenkin oli rooli ja oli vuorosanoja. En oo ennen tehnyt mitään tollasta. Ja ehdottomasti haluaisin tehdä vielä lisää. Sitten, kuten ehkä jotkut saattaa tietää, niin rugby on siis täällä Uudessa-Seelannissa tosi suosittua. Me käytiin sitten mun vaihtarikavun kanssa katsomassa meidän koulun rugby-peliä. Olikohan se yli eka viikko jopa, kun tutustuttiin. Guys, we're at a rugby game. Oh my goodness! This will be very interesting. Yeah, Like, I've never seen a rugby game. Yeah. I've never, like, school games at our school there are like not nearly as big. There weren't even close as many people as guys, it's freezing. We feel very uncomfortable not knowing anything, like what's going on. But somebody talked to us, so Yeah, that was nice. yeah. Okay, she's climbing up the tree. Not minding any other people around us. Like button. Like, comment and subscribe. Thank you, bye. Se oli aika confusing, en tajunnut siitä mitään, mutta se oli hyvyttävää. Meidän koulu kyllä tuhottiin siinä pelissä, että ei sillä, mutta oli mielenkiintoista. Haluaisin mennä vielä semmoiseen tosi paljon isompaan peliin. Pari päivää sitten me oltiin mun kaverin kanssa myös rannalla. Siis täällä on yksi ranta, josta näkyy auringonlaskut ihan täydellisesti. Mä rakastan sitä rantaa. Ja me päättiin mennä uimaan, koska kukaan ei haluaisi mennä uimaan auringonlaskuaikana. Siis nyt on syyskuu ja täällä on siis kevät. Ja täällä on semikylmä, täällä on jotain 10-15 astetta suurin piirtein. Että lämpimään päin mennään, mutta ei vielä. Mutta mentiin kuitenkin uimaan, oli aika hyytävän kylmää, mutta kyllä se oli ihan hauskaa. Mutta ootan innolla sitä kesää ja surffireissuja ja kaikkea tämmöstä. Mä en myöskään halua romantisoida ihan liikaa, koska onhan täälläkin tietysti ollut semmosia tylsiä päiviä. Ja oikeastaan varmaan suurin osa mun päivistä on vaan koostunut, että mä menen kouluun, mä tuun kotiin ja mä menen nukkumaan. Vaikka vaihtarielämä saattaa oikeasti näyttää niin elämäntäyteiseltä ja tällaiselta, niin et sä voi elää arkea missään päin maailmaa ilman, että sulla on edes muutamia tyylisiä päiviä. Ja oikeasti se pitää pitää mielessä, että elämä ei ole missään täydellistä. Ja myös koti-ikävä mulla on ollut jonkun verran, ehkä noin pari viikkoa sitten, mulla oli sellainen vaihe, kun tuli tosi kova koti-ikävä. Eikä edes niinku sillä tavoin, että mä olisin halunnut kotiin, vaan tuli vaan ikään sellaista tuttua ja turvallista ja sellaista, että oli niitä kaverisuhteita, jotka oli niinku pintaa syvempiä. Don't get me wrong, mä oon oikeesti tosi onnellinen ja kiitollinen ja siunattu, että mä saan olla täällä. Tää koti-ikävä ei liity mitenkään siihen, että mä en haluaisi olla täällä. Tässä oli tiivistelmä, mitä kaikkea mä oon päässyt näkemään ja kokemaan täällä parin kuukauden aikana. Mä oon tosi innoissaan näistä tulevista kuukausista. Ja etenkin tietää, mitä kaikkia ihania aktiviteetteja meillä on tulossa ja mitä kaikkia on luvassa. Esimerkiksi kesälomalla, joka meillä on täällä joulun aikaan. Kiitos tuhannesta, kun katsoit videon. God bless you. Toivottavasti sulla on aivan ihana loppupäivä. Voit löytää mut myös IG:stä nimellä Bianca Bikovic. Ja toivottavasti me nähdään myös ensi videossa. Moikka!